Morjesta vaan! Tervetuloa jälleen kerran Vinkareen vempeleiden pariin. Ja tänään meillä onkin luvassa tämmönen back to school kautta back to work tyyppinen video. Mä oon valinnut tänne semmoisia tuotteita, jotka jollain tavalla helpottaa arkea tai muuten kulkee aina messissä. Tää video on tehty yhteistyössä verkkokauppa.comin kanssa ja mä linkkaan nämä kaikki tuotteet tonne kuvaukseen, niin voitte sieltä tsekkailla lisätietoja. Bluetooth-kuulokkeet on oikeesti semmonen asia, että kerran kun sä semmoset hommat, niin enää ei tee mieli mitään perinteisiä kuulokkeita hommata. Ainakin omalla kohdallani kävi näin, koska on tämmöset langattomat kuulokkeet vaan oikeesti niin paljon kätevämmät. Nää Marshallit on kyllä oma Henkkoht lempparimerkki. Mun mielestä nämä on todella tyylikkäät ja näissä on myöskin tosi hyvä äänenlaatu. Täältä boksista löytyy näköjään johto myöskin, jota näitä voi käyttää ihan ilman Bluetoothia. Sitten täältä löytyy myöskin latauskaapeli ja ohjekirja. Näiden akkukestoksi luvataan 30 tuntia, mikä on oikeasti tosi paljon, kun miettii, että sä meet vaikka kouluun tai töihin, niin sul kestää ehkä puolesta tunnista tuntiin, niin käytännössä toi tarkoittaa sitä, että sä menisit näillä ainakin 2 viikkoa, jos sä kuuntelet näitä vaan noilla työ- ja koulumatkoilla. Täältä löytyy tämmönen pieni joystick-nappula, jolla pystyy vaihtamaan biisiä, vastaamaan puheluihin ja laittamaan musiikin pauselle. Täällä myöskin säädetään näiden kuulokkeiden volumea. Toki myöskin puhelimesta pystyy säätämään sitä. Nää menee myöskin tälleen pienempään kasaan. Nykypäivänä ihmisillä on aika paljon erilaisia elektronisia laitteita ja niitä pitää sitten latailla aina vähän väliä ja sit ärsyttää, jos loppuukin yhtäkkiä virta kesken, joten siihen tämmönen powerbank on erittäin kätevä. Täältä löytyy tämmönen 10 000 milliampeerin powerbank. Tällä lataa puhelimen ehkä 3-4 kertaan. Itse suosin vähän ehkä tämmöstä isompaa powerbankia. Tässä on tosiaan 20 000 milliampeeria. Sulla on kuitenkin yksi laite enemmän, mitä latailla sitten, joten mä en powerbankia välttämättä halua niin usein ladata. Tästä isommasta mallista löytyy 2 ulostuloa, joten pystyy 2 laitetta lataamaan samaan aikaan. Tämmöstä powerbankia hankkiessa kannattaa selvittää, että mikä se ulostulo näissä USB-liittimissä on. Tässä lukisi olevan 2,4 ampeerin ulostulo ja itse asiassa tässä 4,8 ampeerin ulostulo, joten tällä pystyy esimerkiksi lataamaan jotain tabletteja ja mahdollisesti jopa kannettavaa tietokonetta. Tää ei välttämättä siihen pysty. Tää lataa ehkä hieman nopeammin, mutta toisaalta tää on ehkä sitten vähän kevyempi ja pienempi. Molemmissa näissä tuli mukana tämmönen micro USB johto. Johdoista puheen ollen, nykyään on aika montaa erilaista latausporttia, joten tämmönen hyvä johto on siihen kätevä. Tää on semmonen magneettinen kaapeli. Tää on kyllä erittäin kätevä. Tässä on tosiaan 3 erilaista tämmöstä päätä. Ideana on se, että se laitetaan tonne kännykän pohjaan ja sitten se vaan niin kuin napsahtaa tuohon kiinni. Ai vitsi, toi tuntuu muuten hyvältä, kun se napsahtaa tuohon noin näppärästi. Sekin on mun mielestä hyvä juttu, että tää periaatteessa lähtee irti tuosta myöskin, jos sä jotenkin vahingossa tähän kompastut tai jotain. Itse tää on kyllä näppärä vehje. Saman tien alkaa lataamaan. Sillä ei tosiaan mitään väliä, että kummin päin laittaa tähän laturiin. Näistä eri latauspäistä kyllä kannattaa pitää hyvää huolta. Nää toisaalta kyllä aika kivasti tarttuu tähän latausjohtoon itsessään. Sitten täältä löytyykin tämmönen erittäin hauska tuote. Tää vähän ehkä aluksi epäilyttää, mutta nää on oikeesti tosi koukuttavia. Mä ainakin itse oon jäänyt näihin koukkuun. Nimittäin tämmönen kuin Pop Socket. Tää on tämmönen pieni imukuppisysteemi, joka laitetaan sun puhelimen taakse ja tää tälle laajenee täältä, että sä saat paremman otteen sun puhelimesta. Kuulostaa ja näyttääkin ehkä vähän hölmöltä, mutta tää on oikeesti yllättävän kätevä. Mä sain tämmösen jossain ilmaiseksi ja testasin vähän, että tykkääks mä tämmösestä. Laitoin sen tuohon kännykän taakse ja mä jäin ihan koukkuun tähän. Mun mielestä tää on vähän niinku uusi fidget spinner. Nää kiehtoo jotenkin vähän samalla tavalla kuin tuommoinen spinneri. Nää pystyy irrottamaan tosi helposti tuota puhelimen takaa ja laittamaan johonkin muualle, jos haluaa. Tää ei tosiaan ole mikään liima täällä takana, vaan tämmönen jotenkin se vaan tarttuu tuohon puhelimeen. Ja sitten tätä on mukava näprätä tässä, kun
sen ottaa tuolta. Siis oikeesti tämän kanssa on jatkuvaa tämmöstä niinku mähläväilyä, kun saat tämän tähän puhelimen taakse. Tästä on ihan käytännönkin hyötyä, nimittäin tämä puhelin pysyy vähän paremmin tolleen vaakatasossa. Tämä tosiaan irtoaa tästä ihan näppärästi, ei jää mitään liimapintoja tänne. Tämä on mun mielestä erityisen kätevä semmoisen ison puhelimen kanssa, kuten tämä Samsung S8 Plussa. Jotenkin sä vaan yllät paremmin tonne ja saat semmoisen vähän varmemman otteen siitä puhelimesta. Tää tarttuu ehkä vähän paremmin, jos tässä on tämmönen lasinen tää takakuori. Tää ei ehkä tän iPadin pintaan niin hyvin tartu kuin tuommoseen lasihommaan. Tää on vaan jotenkin niin rentouttavaa. En tiedä, siis mä jatkuvasti teen tämmöstä näin. Tähän saa tosiaan tämmösen lisäosan, että tän saa ripustettua oikeastaan mihin tahansa. Mä ajattelin tämän liimata mun autoon, jotta mä saan tän navigointikäyttöön. Mä käytän kuitenkin puhelinta siihen navigointiin. Tässä taitaa ollakin sit semmonen kunnon liimapinta. Ja tämä tosiaan kojelautaan kiinni ja tää napsahtaa tähän aika kivasti, vitsi. Ja sit se vaan nostetaan siitä veke. Tosi näppärä viritys ja varmasti helpottaa arkea. Meitsi kantaa aina messissä myöskin tämmöstä kovalevyä. Tässä on yksi ainakin tosi hyvä kovalevy, nimittäin tämmönen Transcendin USB 3 ulkoinen kovalevy. Tää kestää myöskin hieman kolhuja, joten jos sä tiputat tän, niin tän pitäisi olla aika hyvin suojattu. Tää kulkee aina messissä. Sitten täältä löytyy myöskin tämmönen erittäin pieni Kingstonin pieni USB-tikku. Se mikä tässä on jännittävää on se, että tän pystyy myöskin liittämään sun puhelimeen. Ja vitsi, tää on oikeasti pieni, kattokaa. Ja tässä hyvää on tosiaan se, että tässä on ihan USB ja micro USB liittimet. Näitä löytyy USB-C liittimellä ja tämmönen vaan avaimen perään kiinni, niin se saattaa pelastaa sun päivän joku kerta. Erityisen kätevää tässä mun mielestä on just se, että tämän pystyy pistämään puhelimeen kiinni ja sieltä siirtämään tietoja tähän muistitikulle. Sitten täältä löytyy tämmönen Black Eye Wide Angle Lens. Mulla on tää aina messissä. Tällä saa kivaa semmosia laajakulmaisia kuvia. Tätä voi käyttää myöskin tabletin tai tietokoneen webbikamerassa. Multa monesti kysytään just, että mitä laajakulmalinssiä mä käytän mun puhelimessa, niin mä käytän just tätä Black Eyeta. Tää on tosi kiva. Mut tän kanssa kannattaa kyllä ehdottomasti käyttää tätä linssin suojaa ja tätä pussukkaa, niin se ei mene naarmuun, koska se vaikuttaa kyllä aika paljon tuohon kuvanlaatuun, jos siihen tulee jotain skraiduja. Kaikki kaupungissa asuvat varsinkin tietää sen tunteen, kun koetat etsiä parkkipaikkaa autolla tuolta keskustasta ja mistään sitä ei löydy. Ja oikeastaan kaikki paikat on semmosia, mitkä vaatii parkkikiekoja. Jotenkin mä aina unohdan laittaa sen. Ja sit siinä vaiheessa, kun sä lähet vielä ajamaan, niin mä ainakin unohdan joka kerta sen parkkikiekon sinne kojen laudalle. Ja sit kun mä käännyn ensimmäisessä mutkassa, niin se lähtee viipottamaan ympäriinsä. Mutta tähänkin on keksitty ratkaisu, nimittäin tämmönen automaattinen parkkikiekko. Voi vitsi, että mä oon onnellinen, että mä hankin tämän. Tähän vaan säädetään aika ja päivämäärä. Sitten tää lätkästään tuonne apukuskin puolelle sinne ikkunaan kiinni. Ja täällä on semmoset sensorit, jotka tunnistaa aina kun sä liikut sillä autolla ja sit kun sä pysähdyt, niin sit siihen muutaman sekunnin kuluttua ilmestyy se parkkiaika. Tuo asettaa sen automaattisesti siihen oikeeseen kohtaan. Ja tää on ihan niinku jonkun viraston hyväksymä, että tämmösiä saa käyttää. Tän pitäisi kestää myöskin äärimmäisiä pakkasia ja lämpötiloja, joten ihan hyvin pitäisi Suomessa toimia. Ja tuo paristokin, mikä tänne menee, niin sen pitäisi joku pari vuotta kestää. Sitten täältä löytyy tämmönen Dymo. Mä rakastan käyttää näitä ja merkitä jokaisen asian mun himassa. Mä oon merkinnyt kaikki mun ATK-välineet ja muistitikut ja kamerat ja laatikot sun muut. Jotenkin vaan pysyy kaikki asiat järjestyksessä. Ja ootte varmasti nähnyt mun loppuplanssissakin tällä kirjoitettua matskua.
tällä on niin kiva vaan leimata asioita. Mä oon myös kaikki mun johdot ja laturit merkannut tällä, koska se on niin ärsyttävää, kun sä oot kiireellä pakkaamassa ja sulla on 100 eri laturia ja sä et tiedä mikä niistä on mikä. Ja siis tää oikeesti tää vaan helpottaa elämää, kun sä alat tällä kirjoittelemaan kaikkea. Ja nää tekstit, mitä täältä tulee, on jotenkin niin kivan näköisiä. Pitähän nyt kunnon koululaisella hyviä vihkoja olla ja nää Moleskine vihot on kyllä aika jees. Jos oikeesti haluu näpertää tämmösen vihon kanssa, niin kannattaa googlettaa semmonen kuin Bullet Journal. Näihin on kiva piirtää oma kalenteri, jos semmosesta tykkää. Näissä nyt ei oo sinänsä mitään ihmeellistä, mutta tämä se vasta erikoinen vehje onkin, nimittäin tämä on tämmönen paper tablet. Ja tässä on tämmönen kynä, joka analysoi sen, mitä sä kirjoitat. Ja sä pystyt tästä suoraan lähettämään sähköpostilla sun muistiinpanot kenelle tahansa. Vitsi, mä haluun testata tätä laitetta nytten. Tää on niinku oikein luksusvihko, jos haluu oikeesti alkaa kunnolla hifistelemään. Mut onhan tämmösillä nyt kiva oikeesti kikkailla. Ainut huono juttu tässä on ehkä se, että tää ei mikään kovin halpa härpäki ole. Mut voisin kuvitella, että sellaiselle, joka piirtää tai muuten kirjoittaa paljon, niin tää on kyllä erittäin hyvä väline niille. Täältä löytyy tosiaan tämmönen oikein kunnon premium vihkonen. Nää reunat on tämmöset vähän pyöreet. Ja tää tuntuu kädessä vähän kuin joltain tabletilta. Nice. Täällä on tosiaan tämmönen kuulakärkikynä. Ja tästä kuulakärkikynästä löytyy semmonen infrapuna kamera, joka analysoi tän vihon sivuja. Tää on niinku niin erikoinen tuote, että mun oli pakko saada tää käsiin ja testata tällä piirtämistä. Tosiaan sä pystyt lataamaan sun tablettiin tai kännykkään tämmösen applikaation nimeltä Moleskine Notes. Ja sitten tää yhdistetään. Nyt tosiaan tän pitäisi mun mielestä automaattisesti tunnistaa, kun mä alan tänne kirjoittamaan. Niin se luo tonne tuon uuden muistiinpanon. Kyllä, sinne tuli saman tien. Elikkä tää ihan reaaliajassa digitoi kaiken, mitä mä tänne piirrän ja kirjoitan. Voi hyvää päivää, mulla on kyllä ruma käsiala, mutta ei anneta sen häiritä. Tää myös tunnistaa selkeästi niinku sen vahvuuden, millä sä teet. Ja sit jos sä vaihdat sivua, niin tää automaattisesti myöskin tekee uuden sivun tänne, mitä me tänne piirrettäis vaikka hymiö. Sä pystyt lähettämään sähköpostilla tän sun muistiinpanon pistämällä tuohon vaan tommosen ruksin. Mä lähetän itselleni tän. Ja tää itse asiassa tallentaa myöskin tänne kynän sisään näitä sun muistiinpanoja taikka piirustuksia ja sit se synkkaa ne tän applikaation kanssa myöhemmin, jos ei sulla satu oleen se auki. Ja näitä itse asiassa pystyy muokkailemaan myös jälkeenpäin. Ja täällä voi valita näitä sun kirjoituksia ja säätää näitten paksuutta ja väriä ja käyttää tämmöstä highlighteria. Okei, tossa on jotain tärkeetä. Voi vitsi, tämmönen kun olisi ollut koulussa joskus, niin olisi kyllä saanut oikein hienot muistiinpanot. Kaikki pitää highlighttaa, koska kaikki on tärkeetä. Mut tosi tarkkaan tää kyllä osaa analysoida tää mun kirjoituksen. Tässä tosiaan on tää kamera, eli sitä pidetään just tässä asennossa, kun kirjoitetaan. Tää olisi niin kätevä, jos mä tekisin vaikka jotain storyboardia johonkin hommaan, niin ne olis suoraan täällä kuitenkin sitten digitoituna. Kyllä tälle niinku keksis tosi monta eri käyttötarkoitusta myöskin. Täällä pystyy tämän kynän asetuksia, värejä myöskin säätämään lennosta. Nyt mä kirjoitin tämmösen yhden muistiinpanon tällä kynällä sille, että toi applikaatio ei ollut päällä. Totta kai tän kynän pitää olla päällä, että se rekisteröi tän, mutta tosiaan se tallentaa tän kynän muistiin sen, mitä mä oon kirjoittanut. Ja nyt kun mä avasin tän applikaation täältä, niin tää ehdottaa, että nää tiedot voi täältä siirtää. Pistetään tuosta vaan transfer all data. Ja nyt ne löytyy täältä. Tässä ehkä eniten maksaa tää kynä, mutta näitä uusia vihkoja saa sitten kuitenkin vähän halvemmalla. Onpahan ainakin muistiinpanot tallessa ja niitä voi lähettää maililla friendille, joka on lintsannut siellä koulussa. Kaikkea ne oikeesti keksii.
Eiköhän tämä video ollut tässä. Laittakaa ihmeessä peukkuu videolle, jos tykkäsitte, ja kommentoikaa, mitä piditte näistä tuotteista. Olisi myöskin mielenkiintoista kuulla, että mitä just te kannatte mukana joka päivä, tai mikä teidän arkea helpottaa. Iso kiitos jälleen kerran myöskin Verkkokauppa.comille, joka tarjosi näitä tuotteita testattavaksi. Kaikki lisätiedot löytyy tuolta videon kuvauksesta. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Se on morjens! We'll be right back.